Moi! Tervetuloa videon pariin. Tämä on Montakin video. Moi! Mä oon Roni ja mä oon tästä kanavasta yksi jäsen. Moi, mä oon Benjamin. Mäkin oon yksi jäsen tästä kanavasta. Mä oon Elias ja mä oon yksi jäsen tästä kanavasta. Moi! Mä oon Elias. Mä oon tälle kanavalle uusi jäsen. Mun lempitemput on ehkä tuplakaboom ja kodi. Moi, mä oon Jasu ja mä oon uusi jäsen tässä kanavassa. Moi, mä oon Viljami ja mä oon meidän kuvaaja ja editoija ja meille tulee melkein joka viikko video. Toivottavasti tuli hyvä. Moi! Tää on Päkkilainen. Mä äsken... Ihan sama se riittää.